Mut kyllä nää nyt tästä niinku lähtee ihan kivasta, kun laittaa näitä lehtiä nyt sitten tänne näin pataa kiehumaan. Mä laitan nyt nämä jauhelihat tänne. Just jos menisi. Laitetaan tästä 2 kananmunaa. Noin. Suolaa sinne. Noin vielä. Pikkasen. Siinä on kuitenkin aika paljon kaikkea. Tässä on nyt tätä valmista riisiä ja sitten kato kananmunia ja jauheen lihaa. Sipulit me laitetaan ne vasta lopussa. Minä laitan tänne vähän voita lisää. Mun mielestä voi on aina hyväksi. Noin. Toivottavasti näissä nyt tulee hyviä, ettei näistä tule liian kuivia tai mitään. Ei usko, koska mä laitan tuohon semmosen mehevän kastikkeen. Mä peitän noin kaikki kaalikäärveleet sit sillä kastikkeella. Ja sillä lailla. Ihan oikeasti voita eikä mitään margariinia. Koko setti noin. Kiehotetaan vähän kasaan. Sitten katsotaan tarviiko makuja lisää ja lisään tänne tätä rosmariinia. Kato, just näyttäisi olla aika sopiva määrä, niin että nää peittyy. Ihan tos päältä saa jäädäkin tällä pikkusen. Noin. Sinne meni.